tervehdys. Tultiin näin itsenäisyyspäivän alla tänne Presidentinlinnan edustalle vähän katsomaan, että jokos täällä jotain puuhaillaan linnan juhlia varten, sillä totuushan on, että ei niitä linnan juhlia ole peruttu, vaan pelkästään kutsuvieraslista on tyhjennetty. Ja kyllähän siellä toden totta näyttää ainakin Ylen autoja jo pikkuhiljaa olevan paikalla, että kenties jonkinlaiset rakennustyöt ovat käynnissä. Nyt sitten tietysti uudenlainen ohjelma, niin jännitämme sitä, että onko siellä linnassa sunnuntaina ketään muita kuin isäntäpariskunta, kun kai kuitenkin viranomaiset olisivat sallineet 10 hengen ja sitä pienemmät yleisötilaisuudet, niin on se jännä nähdä, onko sinne ketään kutsuttu. Itse olisin tietysti kutsunut Amanda Rantasen viettämään nenäpäivää. Tiedättehän Amanda Rantasen, tämän jalkapalloilijan, joka ensimmäisessä maaottelussaan tuli kentälle minuutti ennen lisäajan päättymistä ja sen jälkeen 10 sekuntia ennen loppua upotti Skotlannin ihan naamalla. Nenäpäivä siis. Eduskunnassa on tällä viikolla käsitelty oppositiovaihtoehtoisia budjetteja ensi vuodelle ja kokeneena konnana valtiovarainministeri Matti Vanhanen suorastaan roustasi muodikkaasti omien sanojensa mukaan opposition ehdotuksia. Vanhanen noudatti samaa linjaa kuin aiemmin syksyllä välikysymyskeskustelussa, jossa hän maalasi kuvan, että hallituksen kaatamiseen tähtäävän opposition pitäisi muutamassa päivässä keskellä koronakriisiä panna pystyyn uusi hallitus. No näinhän se ei tietenkään mene, mikä Vanhanen varsin hyvin tietää, sillä jos hallitus jostain syystä sattuisi kaatumaan, niin ei sitä välttämättä seuraa uusia eduskuntavaaleja näin, kun ollaan vielä vaalikauden alkupuolella. Eikä sitä seuraisi myöskään oppositiohallitusta, vaan siitä seuraisi tietenkin hallitusneuvottelut, jotka käynnistäisi taas kerran eduskuntavaalien suurin puolue, eli sosiaalidemokraatit, ja sitten katsottaisiin, miten käy. Ja ainakaan noita hallitusneuvotteluja ei käynnistäisi se puolue, joka sattuu gallupeissa olemaan kärjessä, kuten nyt Yleisradion gallupissa. Perussuomalaiset taas ehkä koronakriisin jälkimainingeissa tai miten vaan kiilasivat taas kerran sosiaalidemokraattien edelle. Tämä Vanhanen tietysti varsin hyvin tietää. Gallupeista puheen ollen nyt onkin jännittävää nähdä, muuttaako Yleisradio seuraavaan kyselyyn kysymystä, joka on tähän asti kuulunut, että ketä äänestäisit, jos eduskuntavaalit olisivat nyt. Nimittäin 4 vuotta sitten juuri tällä kohtaa Yleisradio vaihtoi kysymyksen ja silloin kysyttiin, että ketä äänestäisitte, jos kuntavaalit olisivat nyt. Voi olla, että siinä tulokset ovat toisenlaisia, mutta se nähdään kuukauden päästä. Koronakriisin torjunnassa on täällä Helsingissä ja vähän muuallakin Suomessa edetty vaiheeseen, jossa terve, maskiton, aikuinen ihminen tavarataloissa, kaupoissa, liikennevälineissä alkaa näyttää idiootilta. Ja samaan aikaan tietysti keskustelu koronarokotteen odottamisesta kiihtyy. Sitä varrotaan jo nyt kuin kahvilaiva Heraklesta Turun satamaan alkutalvesta 1946. Ehkä kovimman vedon on tähän saakka tempaissut tai jonkinlaisen siltarumpupolitikoinnin maailmanennätyksen on tehnyt keskustan lappilainen kansanedustaja Mikko Kärnä, joka ehdotti, että lappilaiset rokotetaan ensin, että saadaan Lapin matkailutalvi pelastettua. No just joo, joku varmaan seuraavaksi ehdottaa, että tupakoitsijat rokotetaan ensin. Ai niin, no hehän ovat riskiryhmää kyllä jo muutenkin. Lehdessä luki, että Paavo Väyrynen nousee keskustan puoluehallitukseen. Olisiko parempi otsikko kuitenkin ollut, että Paavo Väyrynen astuu alas keskustan puoluehallitukseen. Hyvää itsenäisyyspäivää ja pysykää turvassa.